MC Paikkumilla. Tuolta otti nyt MC Paikki haahokin. Tuohon värri. Oho! Tuos! Siellähän alkaa MC Paikki talakkot. Pikkunen on tämä. Vitun lumme saatana. Hello. Hello, Mr. Hauki. And... Hello, Mr. Hauki. And goodbye. Otetaanpa siitä ruokakala. No niin. No se piäsi. Bang! Ja hauki on kiinni. Katokkepa. Ihan hyvän kokoinen mötkäle. Oho. Oho.